Mä oon puostellut tämän koulutuksen ympärillä tässä aika monta vuotta ja itse asiassa olet jo rovioaikaan tämän. Ja oikeastaan lähti ihan siitä, että ja mitään niin kuin oikeastaan taustaa tässä koulutuksessa, mutta tietysti käynyt peruskoulu ja näin niin kuin Suomessa, että tietää mitä se on. Ja sitten tietysti omia lasten kanssa niin kuin katsonut, mitä koulukäynti Suomessa on. Ja tässä on niin kuin usein niin, kuin, niin, että ei oikeastaan osaa arvostaa sitä, mitä on ennen kuin ymmärtää, että miten eri tavalla asiat on muualla ja ei välttämättä paremmin. Eli just jos katsoo niin kuin esimerkiksi Aasian koulutusjärjestelmää, missä lapset menee kouluun 6 aamulla ja sitten ne lopettaa sen koulupäivän joskus 10, ei aamulla vaan illalla. Ja sitten sitä toistetaan ei 5 viikossa, vaan välillä 7 viikossa. Ja sitten ihmetellään, että okei, että ei oikein oma-aloitteisuutta ja ei oikein niin kuin luovuutta eikä paljon mitään muuta, mutta että okei, että on niin kuin PISA-tuloksissa pärjätä ihan hyvin ja näin. Eli toi, sit niin kuin ymmärtää, että okei, että meillä on aika tehokas tämä meidän järjestelmä. Ja sitten tietysti yksi, mikä on myös, sanotaan aika nopeasti niin kuin huomaa sen, että meillähän oikeasti maailman paras tuote käsissä, eli kaikki tietää, että meillä on Suomessa maailman paras koulu. Ja sehän niin kuin, eihän ne silloin niin kuin siitä välitä, että okei, että peruskoulu tai whatever, vaan se on oikeasti niin kuin se mielikuva, että heti kun kertoo, että on Suomesta, niin tulee heti niin kuin tämä, että okei, jaa, teillä on niin kuin maailman paras koulu. Että se on niin kuin oikeasti brändinä suomalainen koulutus, niin se on ihan tajuttoman kova. Ja sitäkään ei välttämättä ymmärrä täällä Suomessa, että me aina huolestutaan, jos on jotain pientä dippiä jossain PISA-tuloksissa, että hei, nythän niin kuin maailma kaatuu päälle ja se on nyt tässä, että ei tätä koulutustakaan voi viedä, koska menee huonosti. Ja siinähän me ollaan erityisen hyviä Suomessa aina, että ei niin kuin oikein uskalleta uskoa siihen omaan osaamiseen. Mutta mä tosiaankin sitten heittäydyin niin kuin oikeastaan täysillä tähän niin kuin koulutuskuvioon, eli viime kesäkuussa niin jätin noin niin kuin day-to-day rovio Angry Birds-aktiviteetit. Ja oikeastaan niin kuin mitä sanoin silloin ja edelleenkin pitää paikkansa, niin mä lähdin aiheuttaa talouskasvua. Ja jos olet seurannut, nyt ollaan jo 2%, niin ihan hyvä alku. Mutta vielä on niin kuin matkaa, että se on kuitenkin niin kuin, ihan liian pientä. Mut se itse asiassa tämä talouskasvuun liittyen, ja niin kuin just mitä Olli-Pekka tuossa sanoi, niin me ollaan totuttu siihen, että okei, että Suomessa tämä koulutus on pääasiassa niin kuin julkista toimintaa, ja se on ilmasta ja näin. Ja ei ole ymmärretty, että koulutus on oikeasti maailman toisiksi suurin toimiala. Et heti niin kuin ruokabisneksen jälkeen niin koulutus on suurin. Ja jos me katsotaan niin kuin globaali markkinaa, niin se on 6,3 biljoonaa. Ja tässä niin kuin suomeksi nämä luvut on aina, niin kuin, että se on niin kuin trillions, että ihan vaan selkeiden vuoksi, että ei puhuta niin kuin miljardeista, vaan biljoonista. Ja mä otin vaan tavoitteeksi tuossa niin kuin rovion jälkeen, että lähdetään soveltaa niin tätä suomalaista tekemistä, että lähdetään puolittamaan se markkina vaikka tuohon 3 biljoonaan ja sitten vaatimattomalla niin kuin suomalaistyyllä, niin lähdetään seuraavan 10 aikana, niin otetaan 10% haltuun, että se on kuitenkin jää niin kuin vielä 300 miljardia, että se on ihan jees. Että se on niin kuin Suomenkin mittakaavassa ihan hyvä luku ja se on niin kuin oikeasti ihan realistinen lukema lähteä hakemaan. Ja toi, jos olette seurannut niin kuin just näitä koulutusvientiä, mun mielestä koulutusvienti on jo niin kuin lähtökohtaisesti niin kuin huono sana, koska se on just nimenomaan puhutaan tästä koulutuksen kansainvälistämisestä ja puhutaan niin kuin tällaisesta niin kuin opiskelijoiden liikkuvuudesta, että voi opiskella vähän niin kuin missään milloin vaan, eri maissa, eri paikoissa ja näin. Mutta jos niin kuin katsoo niin kuin tätä muutama esimerkki kautta, et meitä vähän suurempi maa, Australia, ne tekee 16 miljardia joka vuosi koulutuksella. Ja jos nyt katsotaan, että niitä on joku parikymmentä miljoonaa, niin Suomessa pitäisi tehdä 4 miljardia, jos otetaan niin kuin toi mittariksi. Ja jos pitää viikata, niin ei tehdä ihan 4 miljardia tällä hetkellä. Ja se 4 miljardia taitaa olla sellainen, että sillä rahoitettaisiin aika helposti kaikki meidän yliopistot. Että se ei ole, niin kuin, ei ole ihan pieni raha. Mutta vaan niin kertoo siitä, että toi on oikeasti iso markkina, että siitä ei niin kuin mitään niin kuin kysymystä. Ja sitten jos katsoo vielä, pystytään siinä Australia esimerkissä, niin Australia niin teki just pienen tällaisen vientiponnistelun Intiaan. Eli tuollainen pieni meidän naapurimaa tuossa, niin siellä on miljardi plus ihmistä,
niin Australia meni sinne, sinne meni pääministeri, niiden opetusministeri ja yliopistodelegaatio, jossa oli 120 edustajaa. Ja mä oon ollut muutamalla tällaisella niin kuin vienninedistämisretkellä mukana ja harvemmin ollut ton kokoista delegaatiota, puhumattakaan siitä, että olisi ollut pääministeri messissä. Mutta se kertoo niin kuin vaan siitä, että me ei olla ymmärretty, miten iso mahdollisuus tämä on Suomelle. Että sen pitäisi niin kuin näkyä kaikessa toiminnassa. Että ihan niin kuin pitää saada, niin kuin, jos katsoo Kiinaa ja Intiaa ja näitä, niin siellä on ihan oikeasti merkitys sillä, että onko valtion ylinjohto liikenteessä. Ja sitten tehdään niin kuin niitä miljardisopimuksia, että siitä niin kuin pitäisi lähteä. Että se ei ole oikeasti niin kuin, ei ole varaa niin kuin tällaiseen puuhasteluun, vaan pitää ottaa tämä niin kuin tosissaan. Että tämä on niin kuin oikeasti iso business, oikeasti iso mahdollisuus. Ja ehkä vielä niin kuin tässä, että siinä ei niin kuin mitään väärää, että me huolehditaan siitä, että meillä on jatkossakin maailman paras koulu. Et paljon mieluummin niin ollaan palkkaamassa lisää opettajia, avaamassa lisää kouluja, lisää maisteriprokkiksia yliopistoihin, kun et ollaan vähentämässä niitä. Et siitä niin kuin varmaan kaikki on samaa mieltä. Ja sitten jos meillä on niin kuin muutamia yliopistoja, jotka pärjää kansainvälisessä vertailussa ihan hyvin, eli ollaan niin kuin top 100, niin sitten voi myös niin kuin kysyä, että montaks tutkintoa ollaan viime aikoina saatu kaupaksi. Niin se ei ole kauhean iso luku. Ja samaan aikaan keskustellaan siitä, että taas pitää vähentää ja ikäviä leikkauksia ja niin poispäin. Et kyllä mun mielestä niin kuin meillä on niin kuin Suomena niin kuin peiliin kattomisen paikka niin kuin tässä. Et kyllä niin kuin pystytään parempaan. Ja yksi niin kuin triggeri tähän EduNation-projektiin oli se, että mä istuin yhdellä näistä monista vienninedistämisretkillä, tästä on jo monta vuotta, niin oltiin just tavattu Indonesian opetusministeri. Ja Indonesia on aika iso maa, että siellä olisiko siellä 250 miljoonaa nuori väestö ja näin. Ja sitten se opetusministeri vaan totesi, että joo, sen mielestä olisi varmaan ihan ok määrä, niin kuin indonesialaisia korkeakouluopiskelijoita Suomessa, niin olisi vaikka 10 000. Sitten että hei, toi on aivan loistaa, että me otetaan ne kaikki. Ja sitten niin kuin keskustelin näiden muutaman virkamiehen kanssa niin kuin siitä ja sanoit, että toi on aivan sairaan hyvä, että 20 tonnia per nuppi, että tuossa on heti 200 miljoonaa, että sehän on paljon rahaa. No sitten mulle kerrottiin, että ei voi ottaa sitä rahaa vastaan. Sitten mä olin vaan, että okei. Ja sitten että jos mä otan sen vaikka ihan henkilökohtaisesti ja lahjoitan vaikka yliopistoille. Ja sitten mulle kerrottiin, että ei voi tehdä niin ja bla bla bla. Ja sitten seuraavaksi mulle todettiin, että okei, mutta ei me voida ottaa niitä, koska kyllä sä ymmärrät, Peter, että niin kuin se opetuksen taso laskee. No, niin kuin sanoin tuossa alkuun, niin en ole tämänkään alueen asiantuntija. Sitten mä kävin juttelemaan silloin Tuula Teerin ja tuon Jukka Kola kanssa nämä lähiyliopistot täällä ja kysyi, että okei, että jos me tuplataan teidän opiskelijamäärät, niin laskeeko se taso? Ja sitten mulle kerrottiin, että ei, että päinvastoin, että jos me saadaan siihen kunnon rahoitus, niin meidän taso nousee. Että me saadaan enemmän opiskelijoita, enemmän resursseja, niin sehän on just päinvastoin. Ja sitten kun mä olin selvittänyt kaikki nämä jutut, sitten mulle kerrottiin, että okei, mutta että mihin me laitetaan ne kaikki asumaan. Sitten mä olin, että okei, että, no, että ehkä me nyt osataan sitten vaikka rakentaa jotain asuntoja tai laittaa ne vaikka telttamajoitukseen väliaikaisesti. Että ei se nyt voi olla niin kuin, mutta siis tämä niin kuin oikeasti on ollut aika pitkällä niin kuin tällainen asenneongelma. Eli ei ole vaan niin kuin haluttu lähteä tekemään tätä. Ja sitten oikeastaan niin tässä kun vähän uhkailin, että pitäisi aiheuttaa talouskasvua, niin sitten tuossa yrittänyt potkia tätä ja sanoa, että 100 000 olisi hyvä määrä. Että jos Indonesia on valmis laittaa 10 000, niin siitä nyt on sitten aika helppo katsoa, että okei, että 100 000 on varmaan aika realistinen katsoa, että Kiina on aika iso, Intia aika iso. Pidetään varmaan niin kuin 50 000 sellaisena niin kuin maksimimääränä, että me ei voida ottaa ihan rajattomasti niin kuin vastaan kuitenkaan Kiinastakaan jengiä. Mutta se, mikä ehkä vielä niin kuin yhtenä tässä, että sitten meidän pitää myös ymmärtää, että meillä on sen lisäksi, että meillä on todella kova brändi, mitä tulee koulutukseen, meillä on ylivoimainen maantieteellinen sijainti. Me ollaan tässä niin kuin keskellä Euraasiaa sydämessä, 5 miljardia ihmistä meidän ympärillä. Et jos katsoo niin kuin Australiaa ja Uutta-Seelantia, jotka on ihan periferiassa, että just tämä niin kuin delegaatio sieltä Ausseista Intiaan, niin Sydneystä Deliin lento 13 tuntia. Helsinki, Deli, 6 tuntia. Meillä on ihan ylivoimainen accessi näihin markkinoihin. Tai Pekingiin, 7 tuntia. Eli
tätäkään ei hyödynnetä läheskään niin kuin riittävästi. Ja okei, meillä on, onneksi meillä on Finski, joka on ymmärtänyt tämän maantieteellisen ylivoiman, mutta tämä on niin kuin sellainen, mitä me ei niin kuin oikeasti niin kuin täällä ymmärretä. Me aina katsotaan niitä EU-karttoja, missä näkyy pieni pala Suomea, että siellä on Turku ja ehkä vähän Uuttamaata ja se, muu Suomi on, niin kuin, ei mahtunut kuvaan. Ja sitten me ollaan niin koko ajan, mä olin just edellisessä palaverissa, missä oli taas täällä niin kuin Euroopan reunalla. Ei nyt olla mitään Euroopan reunalla, me ollaan ihan tässä keskellä. Me ollaan maailman napa. Ja tehdään niin kuin, tämä ihan niin kuin, älytöntä, niin kuin, että taas niin kuin kuvitellaan, että ollaan jotain periferiaa. Me ollaan oikeasti keskellä. Ja ne suurimmat markkinat tämän koulutuksen kannalta, niin on nimenomaan tässä lähimaastossa. Että Kiina niin kuin yhtenä. Kiinassa lähtee yli 500 000 opiskelijaa joka vuosi ulkomaille. Mistä päästään siihen, että suurin osa menee Jenkkeihin. Jenkeissä on, nyt on katsonut ihan viimeisiä, mutta tuossa pari vuotta sitten katsoin noita numeroita, niin 821 000 ulkomaalaista korkeakouluopiskelijaa Jenkeissä, joka aiheuttaa siihen Jenkkitalouteen 24 miljardin edestä vaikutusta. Eli jos meillä olisi 100 000 täällä, niin se olisi heti 3 miljardia pelkästään niin kuin se vaikutus talouteen yleensä. Taas niin kuin ihan ok alku, mutta kyllä me pystytään niin kuin paljon parempaan. Eli sitten tosiaankin niin ollaan Harri kanssa joskus aikojen alussa oltu HP:lla samaan aikaan, eli tämä alkuperäinen startup, minkä Bill ja Dave perusti sillä autotallissa 39, että siitä on jo niin paljon aikaa, että ei edes oikein muista, mutta anyway, niin oltiin samaan aikaan ja sitten tuossa niinku huomasin vaan, että Harri on HP niinku kuvion jälkeen, niin pyöritetään tuollaista Asia Exchange kuviota ja varmaan kuullaan siitä enemmän kohta, niin ne on suurin toimija, joka välittänyt opiskelijoita länsimaista Aasiaan. Ja sitten tuossa niinku tavattiin jokunen kuukausi sitten ja puhuttiin tästä, että hei, mehän voitaisiin kääntää tuo virta toiseen suuntaan, että otetaan niin kuin ne 100 000 opiskelijaa tänne Suomeen, ja nykyään sitä voi tehdä niin kuin pientä korvausta vastaan, että yliopistoilla on lukukausimaksut olemassa, eli pystytään niin kuin oikeasti lähteä tekemään tätä. Ja sillä tiellä, eli sen takia haluttiin kutsua tämä tilaisuus kasaan, koska ei pystytä kukaan meistä tekemään tätä yksin, ja Suomessa meillä on pitkät perinteet, meillä on jopa tämä talkoot-sanakin olemassa, eli ajateltiin niin kuin käärii hihat ja lähtee niin kuin tekemään. Ja sen takia niin ollaan niin kuin tänään täällä, ja tosiaankin 2020 mennessä niin olisi tarkoitus saada 100 000 ulkomaalaista korkeakouluopiskelijaa tänne. Et sillä niin kuin tavoitteella ollaan liikkeellä. Pitäisi olla niin kuin oikeastaan, näyttää siltä, että se on aika helppo saada kasaan. Et se on enemmän siitä, että meillä on tarjontaa. Et se kysyntä löytyy, mutta tarjonnasta on vielä niin kuin vähän niin kuin sanotaan pulaa, että niitä englanninkielisiä kandiohjelmia ei ole yhtään oikeastaan yliopistoissa, maisteriprokkiksi on muutamia hassuja, mutta ei läheskään riittävästi. Ja tässä niin kuin taas niin pitää vaan niin kuin, ymmärtää ja uskoa siihen, että ne tulee ihan oikeasti. Että se ei, niin kuin, ei jää siitä kiinni. Joo. Kyllä. Joo, mä aloitin nyt tällä korkeakoulupuolella ja sä oot ihan oikeassa, että ammattikorkeakoulupuolella ollaan paljon pidemmällä ja tarjontaa on paljon enemmän. Ja varsin just kaataan niin tätä kandiprokkiksia, bachelorsprokkiksia, niin se on ihan totta. Ja me halutaan lähteä nyt liikkeelle siitä, että me saadaan niin tämä 100 000 alkuun, mutta ei sitä tarve rajoittaa, että voidaan kyllä ottaa paljon enemmänkin. Että ei niin kuin rajata sitä korkeakouluun. Tässä kun korkeakouluista, niin laitan nyt sen saman. Mä tiedän, en halua sotkeutua tähän keskusteluun sitten, että mitä niin kuin kouluja näin. Mutta se ehkä niin kuin tässä niin kuin kuitenkin tärkeintä on niin kuin se, että sitä kysyntää on lähes rajattomasti. Ja nyt pitää niin kuin vaan tarttua kiinni siihen ja huolehtia, että meillä on sitä tarjontaa.